Joo, tänään ei tarvi lähteä lääkkeelle kävelemään, mutta lähden silti aamukävelylle. Käyn tuolla nappaa kaverin mukaan ja jutellaan varmaan uskoasioista ja rukkoillaan. Ja tuossa aamulla luin roomalaisen kirjeen ensimmäinen osa ja ajattelin, että luen se roomalaiskirjeen kokonaan niin kuin se raamatun osasta että niille, jotka ei ole perehtynyt ihan niinku yhtään raamattua, niin raamattuhan ei ole yksi kirja, vaan siinä on monta kirjaa ja siinä on se uusi ja vanha testamentti. Käveleekö se kaveri tuolta vai onko tuo? Kyllä se mahtaa kävellä. Mutta joo. Mitäpä mä tähän muuta lisäisin. Mä kävin eilen niin mä kävin semmosen maastokävelyn, lääkkeelle kävelin, sitten pyöräilin semmonen 7 kilsaa ja siihen päälle vielä kävelin 3 kilsaa. Ne ei ollut semmosia kaikki, että olisi halunnut liikkua, mutta tulipa liikkua.